Tervetuloa kaikille. Tänään me ollaan lähdössä Pöytyältä uutta projektia. Nyt näkyy olla jo matkalla sinne suuntaan ja projekti sieltä oottelee. Joo. Ja sitten pitää vielä katsoa miten paljon siinä on projektia, niin sitten alkaa hiertaako kaupat ja silleen se pitää katsoa. Nyt ollaan menossa. Mentiin äskettäin Lappeenrannan ohitte. Nyt ollaan menossa samaa paikkaa hakemaan sitä projektiautoa. Varmaan käydään tuossa hakemassa vähän aamukahvit ja silleen käydään hakemaan, niin sitten kohta käydään hakemassa. Nyt ollaan täällä. Vähän tullaan kahvilla käymään täällä, niin käydään täällä vähän kahvit juomassa, niin sitten nyt ollaan menossa jo täällä Loppeessa kohti Määränpäätä. Kohta ollaan Määränpäässä saapunut. Olet saapunut Määränpäähäsi. Nikko kuuluu, ollaan ihan just saavuttu. Tästä käännytään nyt se paikkaan. Täällä pitäisi olla uusi projekti. Sieltähän se projekti tullookin. Eli Mersu 300. Nyt on otettu auto lavetille ja mutta kun vähän laittaa osia paikalle ja sitten silleen se esittely tulee joskus. Auto pakattu kyytille ja ei muuta kuin nokka takas kotiin ja siinä se nyt on kyydissä. Joo, nyt on auto kyytillä. Ollaan lähes kotia kohti, niin tää video olisi tässä. Kiitos kun kattelit ja me nähdään seuraavassa videossa. En tiedä onko tää mikä video, en tiedä vielä. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moikka!